Oppitunti 1. Pysy ajan tasalla. Kuinka varmistat, että kaikki muuttunut on muuttunut, et menetä ilmoituksia? Luotan voimakkaasti sovellusten ja sosiaalisen median ilmoituksiin. Tuo on fiksua. Mitä muita menetelmiä pidät tehokkaina? Asetin myös muistutuksia tärkeistä tapahtumista kalenteriini. Nyt se kuulostaa käytännölliseltä. Minun on omaksuttava tämä tapa. Se pitää minut järjestyksessä ja estää viime hetken yllätyksiä. Voin arvostaa sitä. Ehkä minun pitäisi myös virtaviivaistaa lähestymistapaani. Ehdottomasti! Pysyminen ajan tasalla voi merkittävästi helpottaa päivittäistä rutiiniasi. Otan neuvojasi ja aloitan muutaman muistutuksen toteuttamisen. Oppitunti 2. Budjettiostosten vinkit. Jos ostat tuoreita tuotteita kauden aikana, se on halvempaa. Se on niin tehokas vinkki. Mitä muuta voin tehdä säästääkseni rahaa? Minusta ostokset paikallisilla viljelijöiden markkinoilla tuottavat usein hyviä tarjouksia ja laatua. Erinomainen ehdotus. Nautin myös maanviljelijöiden markkinoiden ilmapiiristä. Myös ruoanlaitto irtotavarana ja aterioiden pakastaminen voivat auttaa vähentämään kustannuksia merkittävästi. Olen täysin samaa mieltä. Se säästää aikaa ja rahaa yhdellä kertaa. Lisäksi ostoslistan luominen voi pitää impulsiiviset ostokset loitolla. Mikä erinomainen idea! Luettelot voivat auttaa virtaviivaistamaan ostoprosessia. Yhdessä meistä voi tulla budjettitaitavia ostajia. Oppitunti 3. Luovat projektit. Mielestäni meidän pitäisi onttaa joitain esineitä ja maalata ne sitten kauniilla väreillä. Kuulostaa fantastiselta projektilta. Mitä asioita sinulla on mielessä? Ehkä voisimme käyttää vanhoja munapakkauksia tai jopa kiviä. Luovat valinnat. Jotkut ihmiset maalaavat erittäin kauniita malleja. Nimenomaan. On hämmästyttävää, kuinka taiteelliset ilmaisut voivat muuttaa tavallisia esineitä. Voin jo visualisoida värikkään näytön. Haluaisitko järjestää pienen maalausjuhlan? Haluaisin sitä. Mikä hauska tapa viettää iltapäivä. Keräämme tarvikkeita ja vapautamme luovuutemme. Oppitunti 4. Pysyminen motivoituneena. Onko sinulla vinkkejä siitä, miten pysyt motivoituneena? Aivan, ehdottomasti. Selkeiden tavoitteiden asettaminen on välttämätöntä. Siinä on järkeä. Minun pitäisi olla tarkoituksellisempi tavoitteideni suhteen. Lisäksi harjoituskaverin löytäminen voi pitää sinut vastuullisena. Kumppani lisäisi varmasti hauskanpidon elementin. Myös itsesi palkitseminen minitavoitteiden saavuttamisesta voi olla erittäin motivoivaa. Olen samaa mieltä. Itseni hoitaminen virstanpylvään saavuttamisen jälkeen kuulostaa loistavalta. Olipa kyseessä suosikki välipala tai pieni hemmottelu, palkinnot voivat lisätä moraalia. Pidän neuvosi mielessä aloittaessani kuntomatkani. Oppitunti 5. Viikonlopun lomaideoita. En ole vielä suunnitellut mitään, mutta harkitsen viikonloppumatkaa. Sama täällä. Mutta suunnittelen viikonloppumatkaa. Onko ehdotuksia? Entä matkavuorille? Se on kaunista tähän aikaan vuodesta. Kuulostaa ihanalta! Nautin raikkaasta ilmasta ja luonnosta niin paljon. Siellä on usein upeita vaellusreittejä ja luonnonkauniita näkymiä tutkittavaksi. Viikonloppu luonnossa voi virkistää henkeä. Nimenomaan. Voisimme jopa pakata piknikin nauttimaan ulkona. Nyt puhut minun kieltäni. Ruoka tekee seikkailuista aina parempia. Viimeistelkäämme suunnitelmamme pian ja toteutamme sen.
Oppitunti 6. Harjoitusvinkit. On tärkeää varmistaa, että lämpenet ennen harjoittelua ja jäähtyä sen jälkeen. Ehdottomasti. Nämä toimenpiteet ovat välttämättömiä vammojen ehkäisemiseksi. Onko sinulla erityisiä lämmittelyrutiineja, joita suosittelet? Aloitan usein kevyellä venytyksellä ja dynaamisilla liikkeillä. Kuulostaa tehokkaalta. Itsekin tarvitsisin vankan rutiinin. Myös kehon kuunteleminen harjoitusten aikana on ratkaisevan tärkeää. Hyväksytty. Rajojen ymmärtäminen auttaa pitkällä tähtäimellä. Nimenomaan. Minun on myönnettävä, että nautin rutiineideni vaihtelusta pitääkseni asiat mielenkiintoisina. Pieni vaihtelu voi varmasti piristää asioita. Oppitunti 7. Lääketieteellisen hoidon mukavuus. Se voi olla hieman pelottavaa, mutta lääkärit ja sairaanhoitajat ovat erittäin mukavia. Se on rauhoittavaa kuulla. Heidän myötätuntonsa voi lievittää niin paljon ahdistusta. He ovat melko taitavia lohduttamaan potilaita, täytyy myöntää. Heidän tehtävänsä on tehdä sinusta parempi, loppujen lopuksi. Tämä omistautuminen on lohdullista. Nimenomaan. Tieto siitä, että olet hyvissä käsissä, tekee merkittävän eron. Olen täysin samaa mieltä. Onko sinulla ollut viimeaikainen kokemus, joka erottui sinusta? Kyllä, viimeinen käyntini klinikalla oli erittäin positiivinen. Olen iloinen kuullessani sen. Positiiviset kokemukset terveydenhuollosta ovat niin tärkeitä. Ehdottomasti, ne voivat muuttaa koko näkökulmaamme lääkärikäynteihin. Oppitunti 8. Maksusuunnitelmat. Se kuulostaa oikeudenmukaiselta. Ehdotan, että maksut jaetaan 6 kuukauteen. Se näyttää melko kohtuulliselta. Se helpottaisi taloudellisesti hallintaa. Nimenomaan. Suuret summat voivat olla pelottavia käsitellä kerralla. Miten keksit tuon ehdotuksen? Mietin, miten hoidan omat kulut, ja se vain napsahti. Viisas strategia todellakin. Oletko tehnyt jotain vastaavaa aiemmin? Kyllä, kun ostin kannettavan tietokoneen, valitsin maksusuunnitelman. Sen avulla voit nauttia uudesta laitteesta rikkomatta pankkia. Nimenomaan. Se auttaa ylläpitämään budjettia samalla kun saat tarvitsemasi. Oppitunti 9. Kulttuuriset yhteydet. On kiehtovaa, kuinka jotkut yhteisöt pyrkivät ylläpitämään ranskalaista kulttuuriaan. Todellakin. Samaan aikaan paljon enemmän ihmisiä muutti Kanadan englanninkielisille alueille. Heille on oltava haaste säilyttää perinteensä tällaisten muutosten keskellä. Ehdottomasti. Kulttuurinen integraatio voi luoda sekä mahdollisuuksia että haasteita. Oletko tutkinut, kuinka nämä yhteisöt pitävät perintönsä elossa? Olen lukenut erilaisista festivaaleista ja tapahtumista, jotka juhlivat ranskalaisia perinteitä. Se on varmaan aika juhlava ilmapiiri. Kyllä, ja myös kielellä on ratkaiseva rooli, luonnollisesti. Luuletko, että näillä kulttuureilla on tapa elää harmonisesti rinnakkain? Oppitunti 10. Retkeilypäätökset. Okei, harkitsen sitä. Pitäisikö minun vaeltaa yksin vai löytää vaelluskumppani? Vaikka yksinvaellukset voivat olla vapauttavia, kumppanin saaminen voi parantaa turvallisuutta ja nautintoa. Se on erinomainen pointti. Nautin omasta seurastani, mutta yhteinen kokemus voi olla erityinen. Nimenomaan. Lisäksi voit motivoida toisiaan jatkamaan haastavia polkuja. Mitä ominaisuuksia minun pitäisi etsiä vaelluskumppanilta? Joku, joka jakaa innostuksesi luontoon ja tuntee retkeilyn. Nämä ovat tärkeitä piirteitä.
Saatan jopa kysyä ystävältä, joka rakastaa ulkoilua. Kuulostaa lupaavalta. Vaelluksesi on varmasti nautinnollisempaa oikean seuran kanssa. Olen jo innoissani. Suunnittelemme vaellusseikkailu yhdessä pian. Oppitunti 11. Seikkailun haluinen matka. Minun on sanottava, että kuulostaa siltä, että sinulla oli uskomaton matka täynnä seikkailuja. Kiitos. Olin onnekas nähdessäni upeita historiallisia esineitä. Kuinka kiehtovaa! Mikä esine kiinnitti huomionne eniten? Minua kiinnosti erityisesti muinainen keramiikkakappale, sillä oli monimutkaisia malleja. Kuulostaa kauniilta. Esineet kertovat niin paljon edustamistaan kulttuureista. Todellakin. Jokaisella teoksella on oma tarinansa, joka yhdistää meidät menneisyyteen. Opitko matkoillasi jotain odottamatonta? Ehdottomasti. Yksinkertaisen esineen takana oleva historia voi olla sekä valaiseva että nöyryyttävä. Se saa ihmisen arvostamaan historiaa entisestään. Aiotko nähdä lisää esineitä tulevaisuudessa? Oppitunti 12. Tietoinen kävely. Kyllä, olen alkanut käydä säännöllisillä iltakävelyillä ja harjoitella mindfulnessia. Se on ihanaa. Liikkeen ja mindfulnessin yhdistäminen voi olla melko virkistävää. Minusta se auttaa puhdistamaan mieltäni ja vähentämään stressiä. Ulkona kävely voi myös luoda yhteyden luontoon. Ehdottomasti. Mitä aktiviteetteja suosittelet mindfulnessin harjoittamiseen? Keskityn usein hengitykseeni tai kiinnitän huomiota ympärilläni oleviin ääniin. Ne kuulostavat tehokkailta. Kokeilen niitä varmasti kävelylenkeilläni. Muista, että kyse on hetkestä nauttimisesta ja läsnäolosta. Kiitos vinkkeistä. Odotan innolla niiden sisällyttämistä rutiiniini. Oppitunti 13. Virtuaalinen kunto. Pysyäksesi kunnossa oletko kokeillut verkkokursseja? Joo. Itse ilmoittauduin virtuaalisiin joogatuntoihin. Se kuulostaa nautinnolliselta. Kuinka löydät kokemuksen? Rakastan sitä. Ohjaajat ovat melko mukaansa tempaavia ja tunnen oloni rentoutuneeksi jälkeenpäin. Jooga on loistava tapa pysyä joustavana ja keskittyneenä. Todellakin. Lisäksi voin harjoitella olohuoneeni mukavuudesta. Se on totta! Ei tarvitse matkustaa kuntosalille. Nimenomaan! Aiotko liittyä luokkaan joskus? Haluaisin. Jooga kuulostaa virkistävältä kokemukselta. Oppitunti 14. Kiehtova harrastus. Historia kädessäsi tarkalleen. Se on kiehtova harrastus tutkia. Ehdottomasti. Historiallisten esineiden kerääminen voi yhdistää meidät menneisyyteen. Mikä herätti kiinnostuksesi tähän aiheeseen? Olen aina ollut kiinnostunut siitä, kuinka tarinat säilyvät esineiden kautta. Se on täysin järkevää. Jokainen esine on kuin aikakapseli. Kyllä. Lisäksi he voivat herättää keskusteluja kulttuurisesta merkityksestä. Näen, kuinka ihmiset arvostaisivat kokoelmiensa takana olevaa historiaa. Se herättää historian eläväksi konkreettisella tavalla. Harkitsisitko kokoelman aloittamista? Luulen, että voisin. Se kuulostaa palkitsevalta yritykseltä. Oppitunti 15. Stanley Cup. Joukkueet ympäri Kanadaa ja Yhdysvaltoja kilpailevat arvostetusta Stanley Cupista. Se on todella jääkiekon halutuin pokaali. Pudotuspelien ympärillä oleva jännitys on yksinkertaisesti innostava.
Todellakin. Fanit kokoontuvat joukkueidensa taakse niin vilkkailla tavoilla. Mikä tekee Stanley Cupista niin erityisen sinulle? Minulle se edustaa pelaajien kovaa työtä ja omistautumista. Olen täysin samaa mieltä. Matka finaaliin on osoitus sinnikkyydestä. Ehdottomasti. Oletko koskaan osallistunut live-peliin? En ole, mutta se on ehdottomasti minun bucket-listallani. Oppitunti 16. Junakorvaus. Kyllä, junayhtiö korvasi viivästyneestä lähdöstä aiheutuneesta haitasta. Se vaikuttaa reilulta. Viivästykset voivat olla melko turhauttavia matkailijoille. Todellakin. Korvaus auttaa lievittämään pettymystä jonkin verran. Millaista korvausta he tarjosivat? He tarjosivat matkaseteleitä ja alennuksia tulevia matkoja varten. Se on huomaavaista. Se kannustaa asiakkaita palaamaan takaiskuista huolimatta. Nimenomaan. Se osoittaa, että he arvostavat asiakastyytyväisyyttä. Oletko jo tehnyt suunnitelmia seuraavalle matkallesi? Harkitsen matkaa vuorille viikonloppumatkalle. Oppitunti 17. Viihtyisät huoneet. Kaikissa on sängyt ja huoneissamme on myös lipastot. Kuulostaa melko mukavalta. Siisti huone voi tehdä kaiken eron. Todellakin! Varattu tila kaikelle auttaa ylläpitämään järjestystä. Onko huoneessasi erityisiä koristeita? Minulla on muutamia henkilökohtaisia yksityiskohtia, kuten valokuvia ja taideteoksia. Viehättävä. Henkilökohtaiset esineet luovat lämpimän ilmapiirin. Ne varmasti saavat tilan tuntumaan viihtyisämmältä. Oletko ajatellut järjestää huonekalujesi uudelleen tuoreen ilmeen saamiseksi? Se on hieno idea. Asettelun muutos voisi tuoda huoneeseen uutta energiaa. Oppitunti 18. Puiston ruokailuvaihtoehdot. Kuulostaa hyvältä idealta. Entä ruoka? Onko puiston lähellä ravintoloita? Joo, vain lyhyen kävelymatkan päässä on muutama ihastuttava paikka. Täydellinen. Millaista ruokaa he tarjoavat? Yksi on italialainen ravintola, joka tunnetaan hienosta pastastaan. Rakastan italialaista ruokaa. Mikään ei voita hyvää spagettilautasta. Totta. Hotellissa on myös viehättävä kahvila, jossa tarjoillaan herkullisia voileipiä ja leivonnaisia. Nuo kuulostavat fantastiselta. Piknik tuoreilla voileipillä voisi olla melko nautinnollinen. Todellakin. Tai voisimme ruokailla ravintolassa ja sitten kävellä puistossa. Se kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta rentouttavalle päivälle. Oppitunti 19. Viikonlopun suunnitelmat. Hei, kuulostaa hyvältä idealta. Minne ehdottaisit menemistä? Entä jos tutkisimme uutta kasvitieteellistä puutarhaa? Kuulostaa ihanalta. Puutarha voi olla rauhoittava pako jokapäiväisestä elämästä. Nimenomaan! Olisi mukavaa nauttia kukista ja raikkaasta ilmasta. Onko heillä myös opastettuja kierroksia? Kyllä, ja heillä on usein informatiivisia merkkejä kasveista. Täydellinen. Nautin uusien asioiden oppimisesta samalla kun rentoudun. Minäkin! Milloin aiomme lähteä? Tämä viikonloppu kuulostaa ihanteelliselta. Oppitunti 20. Burger Joint jännitys. Entä se uusi hampurilaispaikka? Täydellinen! Olen kuullut erinomaisia arvosteluja heidän gourmet-hampurilaisistaan. Olen aina valmis seikkailemaan makuissa, mihin aikaan meidän pitäisi tavata.
Entä kello 18? Se antaa meille aikaa rentoutua työn jälkeen. Kuulostaa upealta. Voin jo kuvitella upottavan hampaani herkulliseen hampurilaiseen. Toivon, että heillä on erilaisia täytteitä, joista valita. Olen kuullut heidän tekevän. Se on jännittävä kulinaarinen kokemus. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan maukkaasta lohturuokasta. Tehdään tästä säännöllinen retki. Oppitunti 21. Retkeilysuunnitelmat. Vaellus tulee olemaan kaunis. Se on kohtalaisen vaikea polku. Kuulostaa hallittavalta. Nautin hyvästä haasteesta. Nimenomaan. Maisemat tekevät varmasti vaivannäöstä kannattavaa. Oletko tarkistanut vaelluspäivän sään? Joo, se näyttää lupaavalta aurinkoiselta kevyellä tuulella. Täydelliset olosuhteet vaellukselle. Mitä meidän pitäisi pakata? Vettä, välipaloja ja ehkä kameranäkymien vangitsemiseksi. Loistava idea. Suosittelen myös tukevien kenkien käyttöä. Hyväksytty. Turvallisuus ensin. Oppitunti 22. Käynnistysideoita. Oletko kuullut menestyvistä kestävistä startupeista? Kyllä. Minusta on inspiroivaa, kuinka he innovoivat paremman tulevaisuuden puolesta. Mitä ideoita tulee mieleen, kun ajattelet kestävää liiketoimintaa? Ajattelen ympäristöystävällisiä tuotteita ja jätteettömiä aloitteita. Ne ovat erinomaisia esimerkkejä. Ideoiden ideointi ympäristön auttamiseksi on jännittävää. Se todella on. Ehkä voisimme itse keksiä startup-konseptin. Kuulostaa hauskalta haasteelta. Mitä markkinarakoa haluaisit tutkia? Minua kiinnostaa kestävä muoti. Alan parantaminen on välttämätöntä. Loistava idea. Yhdessä voisimme suunnitella ainutlaatuisen ja ympäristötietoisen vaatetuslinjan. Oppitunti 23. Pysyminen kiireisenä. Kuulostaa tuottavalta päivältä. Ehdottomasti. Kiireisyys pitää minut poissa vaikeuksista, luulisin. Se on mielenkiintoinen näkökulma. Mitkä aktiviteetit viettävät päiväsi? Työskentelin työprojektissa ja hoidin myös muutamia asioita. Moni ajo kuin ammattilainen näen. Miten löydät tasapainon? Priorisoin tehtäviä ja varmistan, että pidän taukoja välillä. Viisas lähestymistapa. Menetän usein ajan ajatusta työskennellessäni. Se on helppo tehdä. Tiettyjen aikarajojen asettaminen voi auttaa mielestäni. Otan neuvosi sydämeen. Tasapaino on loppujen lopuksi avainasemassa. Oppitunti 24. Lemmikkien ilo. Niin totta. Lemmikkimme todella tekevät elämästämme tyydyttävämmän, eikö niin? Ehdottomasti. Ne tuovat elämäämme niin paljon iloa ja toveruutta. Millainen lemmikki sinulla on? Minulla on leikkisä kissa nimeltä Whiskers, ja hän viihdyttää minua. Kuinka ihanaa, kissoilla on niin ainutlaatuisia persoonallisuuksia. Todellakin. He voivat olla melko pehmoisia yhtenä hetkenä ja ilkikurisia seuraavana. Mistä pidät eniten siitä, että sinulla on viiksiä? Hänen temppunsa eivät koskaan jätä kirkastamaan päivääni. Entä sinä? Minulla on typerä koira nimeltä Buddy. Hän tuo loputtoman naurun elämääni. Oppitunti 25. Huoneen yleiskatsaus. Yläkerrassa on 3 makuuhuonetta. Vanhempieni makuuhuone on todella iso.
Kuulostaa tilavalta. Onko sinulla suosikkihuone talossa? Nautin omasta huoneestani sen viihtyisän ilmapiirin ja henkilökohtaisten yksityiskohtien vuoksi. Mukauttaminen saa tilan tuntumaan enemmän kodilta, eikö niin? Nimenomaan. Olen koristellut sen valokuvilla ja muistoesineillä matkoiltani. Kuinka ihanaa. Jokaisen kappaleen on kerrottava oma tarinansa. Kyllä, ja se herättää ihastuttavia muistoja aina kun näen ne. Henkilökohtainen tila voi olla upea turvapaikka maailmalta. Ehdottomasti. Oletko ajatellut, miten sisustaisit tulevan huoneesi? Oppitunti 26. Mukavuustilat. Suosikkipaikkamme on erityisen mukava mennä stressin aikana. En voisi olla enempää samaa mieltä. Se toimii täydellisenä pakopaikkana aina, kun työ muuttuu liian kiireiseksi. On lohdullista, että sinulla on tila, joka tuo sinulle rauhaa. Kyllä, varsinkin pitkien päivien jälkeen. Mitä nautit tekemisestä siellä? Rakastan lukea tai yksinkertaisesti uppoutua luontoon. Nämä aktiviteetit voivat olla niin virkistäviä. Entä sinä? Kuinka rentoudut suosikkitilassasi? Meditoin tai harjoitan joogaa usein puhdistaakseni mieleni. Kuulostaa ihanalta. Meidän pitäisi käydä täällä joskus yhdessä. Oppitunti 27. Toimistoavustajat. Jotkut heistä työskentelevät muiden työntekijöiden avustajina. Heidän tehtäviinsä voivat kuulua kirjainten kirjoittaminen tai ohjelmointi. Se kuulostaa tärkeältä roolilta missä tahansa organisaatiossa. Mitä muita tehtäviä luulet heidän hoitavan? He todennäköisesti hallitsevat aikatauluja ja järjestävät myös kokouksia. Nimenomaan. Järjestäytynyt avustaja voi vähentää merkittävästi työntekijöiden työmäärää. Ja ne toimivat usein viestintälinkkinä osastojen välillä. Ne ovat todellakin välttämättömiä sujuvan työnkulun ylläpitämiseksi. Jos olisin avustaja, haluaisin erikoistua digitaaliseen viestintään. Se voisi olla varsin hyödyllistä, etenkin nykypäivän teknologiavetoisessa maailmassa. Nimenomaan, se mahdollistaisi paremman tehokkuuden ja nopeamman reagoinnin. Oppitunti 28. Musiikilliset pyrkimykset. Olisin oppinut soittamaan instrumenttia, musiikkia arvostetaan aina, jos sitä soitetaan hyvin. Se on suuri kunnianhimo. Oletko miettinyt, minkä instrumentin haluaisit oppia? Kallistun kitaraa kohti sen monipuolisuuden vuoksi. Kitara on erinomainen valinta, se voi täydentää monia musiikin genrejä. Ehdottomasti. Lisäksi olisi hauskaa pelata ystävien kanssa kokoontumisissa. Todellakin. Mitä kappaleita haluaisit soittaa ensin? Haluaisin mielelläni hallita joitain klassisia rockhymnejä. Klassisella rockilla on ajaton laatu, kuulen jo yleisösi hurraukset. Toivokaamme, että käytäntöni on hedelmällistä. Oppitunti 29. Ostoksen perusteet. Kun laitat ostoksesi ostoskoriin, se auttaa pysymään järjestyksessä. Ehdottomasti. Kun olet lopettanut ostokset, voit työntää ostoskorisi autoon. Tuntuu aina tyydyttävältä nähdä kaikki siististi järjestettynä kärryyn. Varmasti. Se tekee auton lataamisesta paljon helpompaa. Minulla on tapana kerätä kaikki päivittäistavarakaupan listoilta ennen kassalle menoa. Älykäs lähestymistapa. Se minimoi mahdollisuuden unohtaa jotain tärkeää. Oletko samaa mieltä siitä, että ostokset ovat tehokkaampia suunnitelmaa ajatellen? Täysin. Ehkä meidän pitäisi tehdä tavaksi tehdä ostoksia yhdessä. Kuulostaa ihastuttavalta.
Voisimme jakaa vinkkejä ja tehdä siitä hauskan retken. Oppitunti 30. Kaupunkiseikkailut. Sheddin akvaariossa, Sears Tornissa ja Miracle Mile ostosalueella on niin paljon historiaa. Se on todella kiehtova kokoelma nähtävyyksiä. Kummassa olet käynyt? Olen tutustunut Shed-akvaarioon. Meren elämä oli henkeä salpaava. Rakastan akvaarioita. Osallistuitko erityisnäyttelyihin? Kyllä, siellä oli upea medusanäyttö, joka oli lumoava. Voisin viettää tunteja vain katsellen heidän kelluvan sulavasti. Se on ainutlaatuinen kokemus, varmasti. Oletko uskaltautunut Sears Toweriin? Kyllä, näkymä ylhäältä oli upea. Tuntui kuin olisin maailman huipulla. Näkymien taivaanrantaan on oltava henkeä salpaavia auringonlaskun aikaan. Oppitunti 31. Yleisen turvallisuuden huolenaiheet. Olen ollut huolissani julkisesta turvallisuudesta viime aikoina. Se on ymmärrettävää. Se näyttää olevan jatkuva huolenaihe monille ihmisille. Todellakin! Millä toimenpiteillä mielestäsi voitaisiin parantaa yleistä turvallisuutta? Lisääntynyt yhteisön sitoutuminen ja tehokas poliisitoiminta voivat vaikuttaa. Ehdottomasti. Tietoisuus ja viestintä ovat elintärkeitä turvallisemman ympäristön kannalta. Lisäksi yhdessä työskentelevät yhteisöt voivat luoda vahvemman tukijärjestelmän. Olen samaa mieltä. Jokaisen pitäisi tuntea olonsa turvalliseksi naapurustossaan. Mitä tietoisempia olemme, sitä paremmin varustaudumme kohtaamaan haasteet. Yhdessä voimme puolustaa turvallisempaa yhteisöä. Oppitunti 32. Koulutuksen asianajajat. On tärkeää, että nuoret vaativat itselleen koulutusta ja tulevaisuutta. Ehdottomasti. Koulutus avaa ovia mahdollisuuksille. Ja se on välttämätöntä huomisen työvoiman kannalta. Todellakin. Monista nuorista on tulossa koulutuksensa puolesta puhujia. Ihailen heidän rohkeuttaan. On elintärkeää ilmaista huolensa ja pyrkiä muutokseen. Kyllä. Niillä on potentiaalia innostaa tulevia sukupolvia. Mitä muita muutoksia heidän mielestäsi pitäisi puolustaa? Koulujen rahoituksen parantaminen ja resurssien saatavuus olisivat korkealla listallani. Molemmat ovat ratkaisevan tärkeitä tukevan oppimisympäristön luomisessa. Oppitunti 33. Ohituspiirteet. Yksilöt välittävät ominaisuudet jälkeläisilleen. Genetiikalla on todellakin kiehtova rooli muotoilemassa meitä. On kuitenkin kiehtovaa, kuinka piirteet voivat ohittaa sukupolvet. Ehdottomasti. Se johtaa usein yllättäviin löytöihin perheenjäsenten keskuudessa. Oletko huomannut perheessäsi piirteitä, jotka ovat erityisen mielenkiintoisia? Kyllä olen perinyt isoäitini taiteellisen flairin, jota vaalin. Se on ihana yhteys perintöönne. Se muistuttaa minua siitä, kuinka olemme sidoksissa niihin, jotka tulivat ennen meitä. Kiehtovaa. Genetiikka on upea keskustelun aloittaja perhejuhlissa. Oppitunti 34. Aavikon ihmeet. Maisemat ovat mielenkiintoisia, ja niissä on harvinaisia aavikon villieläimiä ja monimutkaista geologiaa. Se kuulostaa lumoavalta paikalta tutkia. Millaisia villieläimiä olet kohdannut? Olen nähnyt kiehtovia olentoja, kuten roadrunnereita ja ainutlaatuisia liskoja. Ne ovat kauniita eläimiä. Aavikon villieläinten sopeutumiskyky on huomattava. Kyllä, ja geologiset muodostelmat kertovat tarinoita maapallon historiasta.
Voin vain kuvitella, kuinka kiehtovaa on vaeltaa tällaisessa maastossa. Jokainen askel paljastaa jotain uutta ja jännittävää. Ehkä meidän pitäisi suunnitella retki tutkiaksemme aavikkoa yhdessä. Olen mukana! Luonnon ihmeet odottavat meitä. Oppitunti 35. Salaperäiset äänet. Yhtäkkiä kuulin melun, se tuli kaapistani. Voi rakas, se kuulostaa hieman hälyttävältä. Ajattelin, että se oli ehkä eläin tai ehkä mielikuvitukseni villiintymässä. Molemmat skenaariot ovat pelottavia itsessään. Tutkitko asiaa? Täytyy myöntää, että epäröin hetken, sitten keräsin rohkeutta. Ja mitä löysit? Se osoittautui Pino-kirjoja, jotka olivat kaatuneet. Pieni kriisi sitten. Kirjat voivat olla toisinaan melko dramaattisia. Todellakin. Minun täytyy kai pitää vaatekaappi järjestettympänä.